Oli, hyvä iltaa Hartsuun! Aika monta vuotta on pitänyt tossa... Mikä toi tie on, mikä tossa? Ei toi kehätie, vaan joku muu tie. Ajella siinä 100 000 kertaa ja miettiä, että ehkä joskus. Kiitos, että tänään teitte sen meille mahdollisuuksia. Tuli jotain ketään tänään, jotka on kuunnellut uuden levyn biisejä. Onks tää muuten kaikki Suomesta? Ehkä vähän outo asettelu. Is everybody from Finland? Finland! Here tonight. Is everybody from Finland? Yes! Delete that from YouTube, alright? Eli ootte kuunnellut uuden levyn biisejä, niin kokeillaan.